yönä soittimeen. Meitsi lehti CD, kun pitnaaveen 12 murataan täysin. Aaveet on toteutunut, kun kakku kuolta täysin. 15 henkiin saapuut on ollut menestystä pitkä ikä. Tän elämä, jos pystyy, te kaipaa mitään lisää päällä teetä. Kun jotta ratit vetä hämmillään, niin jos kun meidin niin, et itseään kisäis kävi. Heti muisi hämmin kadun yksi, jos me sautti. Teet on saanut jälkeen verran sillä, kun me tausi. Saapuut toikin töillä taivaan. Suusi, kuinka pääsin tänne, laitoin on fiilis. Viikkoon päätin, että äänet tänne. Mä kiitollinen, Jaanista tein iso nime. Jos kartellit on kielletty ja niin on rikollinen. Heillä heillä ja alle se koko helvetin seinen. Ja mä pannosin kyllä puolet niin kuin eikäni tekee. What the-